palautumismoodi. Tarvitsetko avustusta? Rosomit on suunniteltu fyysisten toimintojen mallintamiseen. Hirviö! Oletteko te johtaja? Aggressiota havaittu. Sinä voit sanoa Ross. Mami? Sä oot nyt sen äiti. Sun lapses pitää oppia uimaan ja lentämään. Lennä. Fink, miten tältä onnistuisi? Uiminen on helppoa. Mä voin opettaa niinku mun emo mua. Ui! Prosessointi, joka tapahtui täällä, Prosessoi. Piip, piip, pup, pup. on yhä useammin siirtynyt tänne. Valmis? Kai mun on pakko. Joskus selviytyäkseen täytyy kasvaa isommaksi kuin mihin on ohjelmoitu.